Siinä onkin sitten nyt, jos jonkinnäköistä rasvaa, kun on tää atopia tosiaan, niin on kyllä tää talvi ihmisen parasta aikaa tällä atooppiselle iholle. Saa pumpata niin hemmetisti kyllä sitten. Mutta joo, on kyllä ihan tosi nätti toi Aqualanin toi tuupin toi design. Ehkä heittämällä niin kuin paras perusrasva, mitä voi olla, niin juurikin tämä, mitä käytän. Tää onkin sitten vähän jytympää tavaraa, tää Minidermin Duo, että sitähän ei ihan saakka muuta kuin reseptillä justiinsa. Mutta semmoset.